Iltaa, hyvät naiset ja herrat. Moro. Mitä? Tää näyttää, että Rottadeella olisi mikki. Mitä ihmettä? Tää on joku vanha mikki. Onko? Oi, sä löysit. No niin, mahtavaa, mahtavaa. Yksinkertaisesti mahtavaa. Elikkä sä aloitat tästä mukavilla introilla. Ihan nautossa on mennyt 6,5 minuuttia. Okei. Okay. Kas niin? Keskiviikko, ilta, 10. joulukuuta, EASHL-istunto, ihan liikaa porukkaa täällä ja vuorottelu on päivän sana niin sanotusti. Ekaan peliin ihanteellisesti kaikilla on mikki viidellä äijällä, joten lähdetään siitä sitten ihanteellista asetelmista yrittämään pelaamaan. Olisi varmaan pitänyt tuossa sanoa vähän niistä, mitä tässä on välissä tapahtunut. Tehän olette ihan kunnolla pelannut täällä. No vähän kussuvissa, no pelee. No ei paha, mutta mä oon taas kattonut, että Rottadella on ihan kivasti niitä maaleja joka pelissä sun. No vaan kappuvan kuin viime pelissä. Siis mä katsoin, että kausitilasto oli 7-0. Ja nyt ollaan kutostilassa, joo. Sitä konseptia, että miten sen oikein toteuttaisi, niin mä mietin tällaista, että vedet... No niin, nyt löytyy, mahtavaa. Vihdoin. Vihdoinkin, sieltä tulee paljon botteja. Te tiedätte pelisuunnitelman. Okei, no mä voin kehittää. Ei, nää on 6972, nää on varmaan jotain hulluja pelaajia. Kuitenkin mä nyt kerron tässä vielä siis. Nyt on vähän tyyppää puolustusmaailmaa. Ei oo totta. Perus pomppuja. Poteilta. Ei se mitään, kasataan joukot. Oli just syöttämäs taakse. Tämmönen vähän nihkeemmän sortin alku. Onks teilläkin kaikilla F-tilastoissa? Joo. Aika helposti. Ei, ei. Tähän, tähän. Mä petyn, että mä petyn. Noin! Noin, onko korkee? Ei korkee. On se maali. Uskotaan, se on maali. Vaikka se olis korkee, niin se on maali siltä. Oi ei. Näytti aika korkee. Ei, ei oo. Tää on nyt ihan taas tuuri kysymys. Aika korkee. Älkää nyt olko niin julmia se. Ei, todellista. Nämä on tämmösiä vähän tavallista fiksumpia, tavallista ärsyttävämpiä, näin vois varmaan sanoa. Joi. Ei, ei, se oli niin lähellä. Sinne meni. Kunnolla latas. Perhana. Jos katsoit. Hyvä oli syöttö. Kyllä täytyy sanoa. Siitä tommonen nätti pujotus. Sit niin täysillä kun vaan yksinkertaisesti lähti 6-5 lämärin voimalla. Ei, mä olin... Totti tuli päälle. Mä olin jo kaapannut pujotus. Taisin siitä no niin. Varma maali. Siellä oli Crack Snipe sitten seuraavaksi. Nyt vielä. 3.57 jäljellä. Tää on pedattu nyt tasoitukselle. Sieltä pääsee vielä viimeiseen hyökkäykseen. Ai, kuuli putki siinä. Et syötä, syötä. No niin, nyt siellä tiskee. Ei, se oli niin lähellä. No kato, kun on ylimielistä porukkaa siellä. Ai. No ei, siellä on yksi kaveri ihan... Parikymmentä sekuntia. No ei tää vielä... Eikä! Spotti otti sen syötänsä. Nyt ne vaan pelaa aikaa tuonne omaan päähän. Ei, mä en saa musta mukaan siitä! Ei! Hyvin me taisteltiin. Hyvin me jaksettiin taistella. Mutta ei vaan voinut mitään. Pelas kyllä äärimmäisen fiksusti. Ei siinä mitään. 3-2 niukka tappio. Kyllä nyt vähän kismittää, mutta
Tästä jatketaan yrittämään voittoja, yrittämään säilymistä divisioonassa säilymistä. Okei, mennään vaan suoraan sitten saman tien. Jatketaan tästä. Eikä. Tää on niinku slovakialainen ja tsekkiläinen näyttää olevan. Mitäs täältä löytyy? 83, 75, 76, 79. Ei paha, pitää koittaa pysäyttää tää slovakialainen. Se on pahi. Ei tässä mitään, tomaatti on hyvää, koittakaa teki. Ai niin muuten, mä unohdin laittaa noin ääniasetukset tähän. Oho, oho, kyllä se saa mut kiinni, kyllä se saa mut kiinni. Tää otti oikeesti joku rankkari. Oi ei. Mulla on ihan hirveet paineet. Mulla on ihan liian kovat paineet tänne. Ei mua tehty tämmöstä. Bottimaalivahdit pitää mennä. Tuossa olisi pitänyt olla niinku 100 000 000 kilometrin vauhti tossa. Tää näyttää kato mallia täällä. Toppa. Perus. Eikä. Siihen päättyy eka erä. Joo, nyt lähtee. Ei. Kyllä mä nyt uskon ton. Miten se pystyy? Ei otto. Ei vaan pysty. Ei mitenkään. Jos näin hyvä syöttö siitä. Ei oo, mitä tää on? Miten se voi päästää läpi siellä? Maali taas sieltä hienoimmasta päästä. Ei sitä vaan saa. Ei saa pois. Oh, nautinnollisia hetkiä tarjosi hän siellä. Ei noissakaan mitään. Oltiin ihan vastaan tulijoita taas. Mä käyn laittaa ääniasetukset nopeesti. Tää on selviytymistaistelu vähän niinku tää EASHL täällä. Täällä vaan on joskus pakko tehdä rajuja ratkaisuja. Eihän tää nyt oo ideaali kaikille, mutta näin me nyt jatketaan. Sama tiimi. Mä kyllä kustaan tää peli, jos menen. No se on kyllä totta, me tarvitaan väkisin niitä pisteitä. Ei tässä mitään pointteja laittaa. No taas se sama täällä. Ei helvetä. Kokeillaas. Mennään. 7, 9, 8, 1, 7, 9. Kusis paikka. Voidaan vaikka sopii, että jäi sit hyvin suhella. Todennäköisyydellä alas tolppa. Oi! Mä kattelin, tuossa mä oisin voinut hakea sitä syöttö. Paa! Mitä helvettiä? Vuoden maali numero 742. Kyllä jotenkin me sinnitellään yhä tässä 2,5 minuuttia toista rajalle. Mitä me oikein yritetään sitten tehdä? Siinä on ajan lähellä. Kierto ei onnistunut siitä. Ei olla vaan tarpeeksi nopeita yksinkertaisesti. 13,8 sekuntia me voidaan oikeesti kustattaa. Ehkä. Niin jo. Momentti. Hei, me ei voida. Petri, tänne näin. Ei vitu ruvimestari. Tänne näin. Tehkää ratkaisumaali. Mä jään alas. Ei. Oli siinä. Ette muuten tuu sieltä. No niin, jatko todottaa. Ekaa kertaa. Nyt on kaikilla ajilla energiat täällä. Nyt me ei voida muuta kuin tehdä maali.
ekaa kertaa näissä nauhoituksissa niin jatkoaille. Perus viemistä niiltä, mutta yksi maali ratkaisee. Loputon jatkoaika. Nopea syöttö, nopea. Ei, nopea. Ei. Jää hyvä, mun ei tarvi vetää rankkoja. Rauhas. Eikä. Mitäs tosta nyt pitäis päästä läpi? Oh, jatkoerä pelattu. Ei oo todellista, Ei! No tuulta! Ei! Kuinka on tää kestää vielä? Onnistuupas. Kun nää pakitkin hyökkää tätä koko pelin, näillä on ihan... Sinne se vaan sitten meni. Joo, se kaksi peliä kautta älykaisi. Pitää se yksi peli vielä ainakin pelata näköjään. Meillä on 3 maalia, 3 saa peliä. Se on aika hyvin. Remo on tehnyt jokkaisen ja meikä on nyt se syötti sen kanssa. Perus. Tuolla on ihan saatana hidas. No. Hakkee. Nyt mennään vaan. Joo, mennään vaan. Ja se tuli tuo Jeppets tuli paikalle. No joo. No niin, Jees 3 pelaaja. Mutta on kaikki hyökkäjiä. 7-9-7-6-8-1. Sitten päät boksista ja jäät pois. No niin. Alas rynnätään ihan täysin päälle. Ei, mitä? Sinne meni! Ai! Vähän tuo muuten nätti. Mä yritin tähän... Oli nätti kyllä. No, tuli nätti. Me johetaan perhana. Paljon meni nää edelliset pelit. Eri kauan. Hävittiin kaikki. Otetaan joku pisteen, niin mä... Oho. Ei. Ketä on vasentakki? Janka on jätti. Se oli kaunis maali. Sinne! Ei mene. Saatana haamukoukas. Ei, kukchop! Ei! Rankkari. Ei kyllä rankkari. Ui, mikä tuuri. No niin, päivän vika erää lähdetään sitten. Tappioasemasta. Voisi sitä vähän suunnitella kaiken näköistä, mutta tää nyt on kyllä vähän poikkeustapaus. Nämä pelit tästä näistä vaan pitää päästä yli tän jälkeen. Huhhuh. Ollaan taas mukana voittotaistossa. Mä tulin taas Rottalien eteen, toi oli paha itse. Ei! Koitin ohjata, se tuli päälle sieltä. Ja viimeinen paikka. Yksi maali tulee tänään vielä. Kumpaan päätyy, se on arvot. Jos tulee meidän päätyy, niin pudotaan 7 divariin. Jos tulee sinne minne pitääkin, niin sitten ei pudot. Nyt alkaa pääparan. Nyt oli mona ja taas kerran. Voi vittu. Ei vaan pystytty siihen. Kertaakaan tänne. No joo, mä lähden tästä. Moi moi. Lauantai, sä saat nähdä, kun me ollaan vitosti vaari. Ok. Että sellaista. 1-5-3 viimeiset 10 peliä. Niin, tähän loppuun mä voin itse asiassa vaikka kertoa vähän asioita. Mielenkiintoisia asioita. Semmosta vaikka, että mitä täällä on oikein tapahtunut. Viime peleissä, kun täällä näkyy, että on kyllä hyvin ollut näitä. Tässä oli nämä 4, sitä ennen kyllä kivasti. Milloin täällä on voitto? Täällä on yksi voitto viimeisestä perhana miljoonasta sellaista pelistä. Tossa oli yksi voitto, tossa oli toinen. Keskeytetty. Nyt tehdään tutkielma, ketä on pelannut näissä 3 voitetussa peleissä. Atte, Jeppets, Rottade
ketäs täällä pelas? Manaa ja Koponen Petri Monska. 1-0 ne voitti. 1-0 oli siis tilanne silloin. Ja täällä oli sitten Eagle, Jeppes, Stiger, Jotteli. Jahas. No joo. Nyt kyllä lopetetaan. Ei tästä ole kuin yksi suuntaan, se on ylöspäin. Näkee niin.